Tervehdys kaikille taas ja Jumalan armoa ja rauhaa jokaiselle. Puhevideota pukkaa jälleen kerran. Joo, tosiaan tätä lauluvideota nyt en toistaiseksi voi laittaa ja hyvin vähän Facebookissakaan nyt ollut ja niitä teidän päivityksiännekään en ole voinut sieltä selailla enkä oikein kommentoida enkä tykkäilläkään, kun sellainen ihan pieni sormenliike saa sitten isot kivut tänne aikaiseksi. Mutta näitä hoidetaan koko ajan ja toivotaan ja rukoillaan, että tästä kuntoutuisi niin paljon, että sitä lauluakin voisi tänne laittaa. Mulla on tämmöinen aihe tosiaan kuin menestysteologia ja joitakin ajatuksia tästä teemasta sitten teille jaan. Ja ehkä 3 Raamatun paikkaa täältä lyhyesti luen. Ehkä olen lukenutkin tämän Raamatun, olisiko, no jossakin videossa varmaan, mutta sehän vaan osoittaa sen, että tämä Raamatun paikka on niin rakas mulle ja tuo paljon lohtua. Itse asiassa tällaisella niin kuin lohtuteemalla nyt tässä jatkankin. Mutta psalmi 34 ja 19. Lähellä on Herra niitä, joilla on särjetty sydän. Ja hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Ja luetaanpa nyt tämä toinen psalmi heti sitten perään. Psalmi 51 ja jae 19. Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki. Särjettyä ja murtunutta sydäntä et sinä Jumala hylkää. Voi olla, että minä olen nämä jossakin videossa lukenut aikaisemminkin, mutta niin kuin tuossa sanoinkin jo edellä, niin rakkaita paikkoja on mukava lukea aina uudelleen ja uudelleen. Tosiaan niin menestysteologia. Mä en halua millään tavalla niin kuin, menestysteologisia ihmisiä tässä niin kuin mollata, enkä ketään muutakaan, mutta toivoisin, että sellaisista piireistä ihmiset voisivat vapautua pois. Minkälainen on sitten, mitä on menestysteologia, niin se on ollut aika kauan jo vallalla ja siinähän niin kuin tavallaan opetetaan, että uskovalla ihmisellä menee aina hyvin. Hän on aina onnellinen ja eipä hänellä juurikaan ole edes sairauksia ja on mainetta ja kunniaa ja rahaakin tulee ikkunoista ja ovista. No sitten kun ihminen kuitenkin sairastuu esimerkiksi, niin sitten ihmiselle saatetaan sanoa, että usko, niin sinä parannut. No kyllähän Raamatussa sanotaan, että uskokaa saaneiden, niin se on teillä oleva. Joo, mutta ei se aina niin mene. Kyllä meitä uskoviakin koskee kaikki nämä samat lainalaisuudet kuin ei-uskoviakin. Ja uskovatkin sairastuu täällä syntiin langenneessa maailmassa.
Kyllähän Jumala parantaa ihan tuosta noin vaan. Itsellänikin on siitä kokemusta. Lääkäreiden kautta ihmiset voivat parantua, lääkkeiden avulla aika voi parantaa ja niin poispäin. Mutta aina ei kuitenkaan tällä tavalla se asia mene. Jos ihminen vaikka sairastuu johonkin vakavaan sairauteen, esimerkiksi syöpään, niin on niin kuin jotenkin valtavan ikävää ja surullista se, että ihmiselle sanotaan, että usko, niin sinä paranet. Ja sitten jos tämä ihminen ei paranekaan, niin sitten hänelle sanotaan, että sulla ei ole tarpeeksi uskoa, niin sinä et sen takia parane. Valitettavasti mun täytyy tähän sanoa tällaiseen julistukseen, että se on ihan henkistä ja hengellistä väkivaltaa. Hyvin usein me uskovatkin täältä ajasta siirrymme iankaikkisuuteen jonkun sairauden saattelemana. Tällainen ihminen, joka sairastaa vakavaa sairautta, niin ei hän halua kuulla, että hänellä ei ole tarpeeksi uskoa, vaan se pienikin usko Jeesukseen, Kristukseen kantaa hänet sinne taivaan kotiin, jossa ei sitten niitä sairauksia ole. Kyllä sairas ihminen tarvitsee siihen rinnalleen toisen ihmisen, joka kuuntelee, ymmärtää, jolle saa itkeä, jolle saa kertoa sitä tuskaansa ja joka lohduttaa. Näissä karismaattisissa piireissä, eli menestysteologiapiireissä, siellä niin kuin valitettavasti ei välttämättä aina pyhä henki ole paikalla, vaan kyllä siellä niin kuin ihan on muut henget sitten paikalla ja aiheuttamassa ihmisille euforisia tuntemuksia, jotka eivät sitten kyllä kestä pitkässä juoksussa. Vaan kun pyhä henki on paikalla ja kun pyhä henki koskettaa ihmistä, niin kyllä se ihmisen elämä muuttuu ja ne hedelmät ovat sitten hyvät. Jos ajatellaan, että jos vaikka mulla olisi hammassärkyä, mitä nyt ei, kiitos Jumalalle, ole moneen 10 vuoteen ollut, mutta jos olisi, niin ei minun hampaaseen ole mennyt mitään niin kuin demonia, vaan kyllä se on mennyt vaan rikki se hammas ja sitä särkeä, koska se reikä on jo tullut niin syväksi ja sitten se vaan paikataan se hammas. Että näissä äärikarismaattisissa piireissä, niin siellä niin kuin nähdään demoneja joka puolella ja jokaisen ihmisen vaivaan ja sairauteen on oma demonia, milloin mihinkin. No, riivaaja henkiä kyllä on olemassa ja ne kyllä hyökkäilee ulkoa päin meitä Jeesukseen, Kristukseen uskoviakin ihmisiä kohtaan, mutta ei riivaajahenget eikä demonit pääse ihmisen sydämeen sisimpään, kun meissä on pyhä henki. Kuulin kerran semmoisen, ja olikohan se joku semmoinen kuvaakin jossakin, että Jeesus istui
jonkun kirkon tai seurakunnan ulkoportailla. Ja siitä sitten käveli ohi tämmönen, tai nousi portaita ylös. Oli menossa kirkkoon tämmönen laitapuolen kulkija. Ryysyissä. Ehkä ei ollut moneen viikkoon käynyt suihkussa eikä vaihtanut vaatteitakaan. Ja hän sitten meni ja halusi mennä tuonne kirkkoon johonkin Jumalan palvelukseen tai seurakunnan kokoukseen ja tilaisuuteen. Ja häntä ei päästetty sisälle. Oli sen verran likaiset vaatteet ja ehkä se hajukaan hänestä ei kovin miellyttävä ollut, mikä hänestä lähti. No, miesparka kääntyy sitten takaisin ja kävelee siitä sitten, kun Jeesus istuu siinä portailla, niin hän ei tunnista, että siinä on itse Jeesus. Ja hän sanoo, että eivät päästäneet mua tuonne seurakuntaan. Jeesus vastaa hänelle, että älä välitä. Eivät he minuakaan päästäneet. Sillä siellä, missä on paljon meteliä ja huutoa ja melskettä, niin ei siellä välttämättä Pyhä Henki ole läsnä, valitettavasti. No niin, tällaisia ajatuksia tällä kertaa. Ja toivon, että nämä nyt jotakuta ihmistä siellä voisi siunata ja lohduttaa sinua. Ja haluan vielä sanoa sen, että jos sä koet, että sinä oot niin kuin mennyt kauas Jeesuksesta, niin aina sinä voit palata takaisin hänen luokseen. Ja sinä, joka et vielä Jeesusta tunne, niin sä voit oppia hänet tuntemaan, kun sä pyydät hänet elämääsi. Palataan taas, ja ehkä mä tän muuten YouTubeenkin jaan, koska sielläkin ihmetellään, miksi minä en ole lauluvideota laittanut pitkään aikaa. Tai en mä tiedä, ehkä ne ihmettelee. Ehkä ei. Katsotaan. Mutta palataan taas. Heippa!